Puheenvuoron nimi on ajankohtaista varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen digitalisaatiosta. Ja tuossa hiukan mietittiin, että mitäs ajankohtaista meillä on menossa. Tuntuu, että koko ajan kaikenlaista tapahtuu ja kerättiin ehkä semmoisia keskeisiä tähän puheenvuoroon. Ja tässä esityksessä tarkoituksena on puhua tavallaan siitä, mitä digitalisaatioon liittyvässä strategiatyössä tällä hetkellä on tekeillä niin kansallisella tasolla, mutta myös meidän ministeriön hallinnonalalla. Ja sitten myös, että mitä erityisesti sitten varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ministeriön ja opetushallituksen puolelta on suunnitteilla. Sitten ihan nopea katsaus tuohon digitalisaation tutkimukseen, mitä meillä on ollut. Siitä olikin jo tuossa mainintaa aikaisemmin tästä DigiVo-tutkimuksesta. Sitten ihan lyhyesti käsiteltäisiin tekijänoikeuslain muutoksen vaikutuksia oppimateriaalien käyttöön tulevaisuudesta sen nykyisen hallituksen esityksen pohjalta. Ja sitten pieni muistutus vielä tuosta valtionavustuksesta liittyen näihin digitaaliseen osaamiseen. Ja toivon todella, että mikäli on jotain kysyttävää tai että voin tarkentaa jotain sanomaani tai jos jokin saa epäselväksi, niin pyydän laittamaan kysymyksiä tuonne chattiin. Mä yritän tässä samalla katsella niitä myös tässä esityksen aikana, mutta viimeistään sitten siellä loppupuolella. Eli tosiaan mun nimi on Tero Huttunen ja toimintalo- opetus- ja kulttuuriministeriössä osastolle, jolle kuuluu varhaiskasvatuksen, esi- ja perusopetuksen ja vapaan sivistystyön asiat. Täällä osastolla toimin tämmöisessä digitiimissä ja meidän digitiimille kuuluu oikeastaan sitten varhaiskasvatuksen ja esi- ja perusopetukseen ja VST:hen liittyvät asiat. Ja tämä digitalisaatio toki käsitteenä on laaja. Pidin erityisesti sen tämän trackin alkupuolella juuri tästä näistä käsitteistä. Siellä oli pohdintaa siitä. Se on tosiaan aika laaja. Ja käytännössä, jos ajatellaan, mitä ehkä, jos me puhutaan digiasioista, niin se yhtäältä tarkoittaa juuri digitaalista osaamista, digitaalisen osaamisen osalta sitten just oppilaita, henkilökuntaa, mutta henkilöstöä ja sitten myös niin kuin esimerkiksi johtoa, sivistystoimen johtoa ja muuta. Sitten toki digitaalisia palveluita, digitaalisia erilaisia ratkaisuja, se tarkoittaa tietopohjaa, tietojohtamista. Et se on niinku tosiaan hyvin laaja skaala, että oikeastaan kaikenlaista siihen digiin liittyvään. Mutta mennään tuohon esitykseen. Mä kerron ehkä, mun esitys painottuu ehkä enemmän tuohon strategiatyöhön, jota tällä hetkellä tehdään. Ja sitä tehdään tosiaan juuri tänä keväänä on tehty kolmella eri tasolla. Eli meillä on menossa tämä kansallinen digitaalinen kompassi. Kerron siitä kohta hiukan tarkemmin. Sitten on tämä ministeriön niin sanottu visiotyö, jossa tavallaan yhdistetään sitten kansallisen digitaalisen kompassin sisältöjä, mutta myös sitten meidän toimialalla tunnistettuja digitalisaatioon liittyviä kehittämistarpeita. Ja sitten on tämä koulutusastekohtaisia omia hankkeita ja varhaiskasvatuksia ja perusopetuksen osalta esittelen kohta sitten tarkemmin tätä niin sanottua digitalisaation viitekehystyötä, jota ollaan nyt valmisteltu yhteistyössä opetushallituksen kanssa. Tuosta kansallisesta digitaalisesta kompassista oikeastaan, eli tavallaan sen taustathan on siellä EU:n Digital Decade-ohjelmassa, ja siinä on niin sanottu neljä tämmöistä ilmansuuntaa, eli osaaminen, yritykset, julkiset palvelut ja infrastruktuuri. Ja opetus- ja kulttuuriministeriön yhteistyö- ja elinkeinoministeriön kanssa, niin meidän vastuulla erityisesti tuo osaaminen ja siihen liittyvä visio ja tavoitetason asettelu sekä sitten ne keinot ja tulokset, mihin pyritään sitten seuraavina vuosina. Mutta oikeastaan tuon osaamisen osalta niin ne tavoitte tai tämmöinen visio kautta tavoitetaso on kirjattu tuohon kalvon vasempaan reunaan, eli pyritään siihen, että suomalainen digitaalinen osaaminen on maailman huippua. Tässä digitaalisessa kompassissa oikeastaan, niin kun jos mennään sinne käsitteet- tai termitasolle, niin siellä tämä digitaalinen osaaminen, että jos meillä niin kun esimerkiksi tässä ministeriön tasolla puhutaan digitaalista osaamisesta tämmöisenä ikään kuin kattoterminä,
niin tässä digitaalisessa kompassissa puhutaan digitaalisista perustaidoista, digitaalisesta osaamisesta ja digitaalisesta sivistyksestä. Mutta tästä eteenpäin, kun puhun, jos mainitsen esimerkiksi digitaalisen osaamisen, niin tarkoitan sillä näitä kaikkia. Ja tämä on ikään kuin se kansallisen tason strategia, jota tällä hetkellä tehdään. Ja sehän on tällä hetkellä lausuntokierroksella. Toi kansallisen digitaalisen kompassin luonnos löytyy lausuntopalvelusta ja siinä on lausuntoaikaa nyt 3. päivä toukokuuta saakka. Eli vielä ehtii jättämään kommentteja siihen edelleen kehittämistä varten. No sitten tämän kansallisen digitaalisen kompassin pohjalta me tehdään sitten tai me yhteensovitetaan tuo kompassityö sitten tämän opetus- ja kulttuuriministeriön vetämän visiotyön kanssa. Eli opetus- ja kulttuuriministeriön johto asetti viime syksynä ryhmän työstämään tämmöistä opetuksen digitalisaation visiota strategisen ohjauksen edistämiseksi. Tämän taustalla on tosiaan se kentältä saatu palaute, mutta myös osittain näkisin, että tämä vastaa siihen Valtiontalouden tarkastusviraston raporttiin, jossa ikään kuin nostettiin esille tarve tämmöiselle yhteiselle digitalisaation suunnalle sen toimeenpanolle. Tämä opetus- ja kulttuuriministeriön visiotyö sisältää tämmöisen visiotavoiteasettelun ja sitten sen vision ja strategian tavoitteen toteuttamisen mahdollistavat periaatteet ja sitten tämmöisen tavoiteasettelun, siellä on muistaakseni 3 vai 4 päätavoitetta ja sen osatavoitteet. Ja sen lisäksi siinä myös niin kuin ilmaistaan ja tarkennetaan ikään kuin ministeriöopetuksen opetushallituksen työnjakoa. Että ihan viestinnällisestikin tavallaan pystytään sitten ikään kuin eri sidosryhmille viestimään, eli missä asioissa kukakin tekee mitä. Ja sitten, koska tämä oikeastaan koskee semmoisia yleisempiä ylätason tavoitteita, niin tätä visiodokumenttia täydennetään sitten tämmöisellä koulutusastekohtaisella strategisella ohjauksella. Ja sen osalta, mitä on nyt tehty tässä jonkun aikaa yhteistyössä, aika tiiviissä yhteistyössä opetushallituksen kanssa, niin on tämmöinen varhaiskasvatuksen, esi- ja perusopetuksen sekä vapaan sivistystyön digitalisaation viitekehys, johon sisältyy myös sitten arkkitehtuurityötä. Tämän viitekehyksen toteutuksen tavoitteena on muodostaa yhteinen suunta digitalisaation kehitykselle seuraavina vuosina. Me ollaan käytetty tästä semmoista vertauskuvaa, että ikään kuin, että jos digitalisaatio tai tämä meidän toimintaympäristö tässä maailmassa olisi jonkunlainen merellinen näkymä ja tavallaan opetuksen järjestäjät olisivat tämmöisiä laivoja, jotka siellä seilaavat, niin tarkoituksena olisi, että tällä viitekehyksellä ikään kuin määriteltäisiin suurin piirtein se ilmansuunta, minne päin saattuen pitäisi mennä. Ja sitten myös, että tämän viitekehyksen avulla jokainen siellä laivassa pystyisi vähän tarkentamaan, että missä kohtaa tätä laivaletkaa on menossa, että onko siellä kärjessä vai siellä perällä. Ja että jos haluaisi mennä sieltä perältä sinne kärkeen, niin minkälaisen toimenpiteen pitäisi mennä, mutta ehkä myös vähän ohjeita siihen, että miten sitä laivaa pidetään niin kuin toimintakunnossa ja myös ehkä sitten sitä laivojen välistä viestintää parantaa, että hyvien käytäntöjen jakamista ja muuta. Eli tämmöisenä niin kuin vähän kompelona meta tämmöisenä vertauskuvana niin ollaan käytetty kuvaamaan. Viitekehyksen toteutuksen tavoitteena on myös luoda yhteentoimiva ja kattava tietopohja varhaiskasvatuksesta, esiperusopetuksesta ja vapaasta sivistystyöstä. Ja sitten tavallaan kun se tietopohja on kattava, niin kehittää myös analytiikkaa sen päätöksenteon tueksi. Käytännössä tuo kattava tietopohja tarkoittaa erilaisia tietolajeja. Eli siellä puhutaan toimintatiedosta, mutta myös laatutiedosta, mutta myös sitten tämä rahoitus- kautta kustannustieto. Eli ainakin näillä tietolajien osalta pyritään sitä kehittämään, saamaan sitä yhteen toimivaksi ja luomaan niin kuin eri hallinnon tasoille niin yhtenäistä ja yhteen toimivaa tietopohjaa. Sitten myös tämä digitaalisen oppimisen yhdenvertainen toteutuminen oli ilo seurata edellisiä esityksiä. Tavallaan
huomata siellä samanlaisia havaintoja, mitä ollaan kuultu muualtakin, että se vahvistaa sitä kokemusta, mutta myös sitä, mitä tutkimus on meille kertonut. Eli tavallaan ihan samalla tavalla kuin uudet lukutaidot hankkeessa on pyritty jollain tavalla luomaan semmoista yhtenäistä kuvaa siitä, että mitä ainakin pitäisi ottaa huomioon tai mitä voisi ottaa huomioon tämmöisenä suositusluontoisena, niin myös tämä viitekehys, sen tavoite on olla ehkä erilainen niin kuin tämmöistä suositusluontoista materiaalia, jonka pohjalta pystyisi sitten peilaamaan sitä omaa toimintaa. Sitten myös tämä digitaalisen osaamisen vahvistaminen on yksi meidän tavoitteista, ja kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin tarkoittaa niin oppijoiden tai erityisesti oppijoiden ja opetushenkilökunnan, mutta myös sen digitalisaation niin kuin johtaminen myös siellä niin koulutasolla kuin opetuksen järjestäjien tasolla. Tämä yhteiset pelisäännöt ja toimintamallit, siitä on puhuttu pitkään, eli tavallaan näiden, kun kehitetään digitaalisia palveluita, joita kasvatuksessa tai opetuksessa käytetään, niin sen osalta on toivottu yhteisiä pelisääntöjä. Ne alueet, missä usein viime aikoina on puhuttu, ja on varmaan teille kaikille hyvin tuttuja, on tietosuojaan liittyviä asioita, tietoturvaan liittyviä asioita, tarvitaanko tekoälyn käytölle jonkunlaista pelisääntöjä, miten vaikka oppimateriaalin yhteentoimivuus kehitetään, tämän tyyppisiä asioita. Ehkä sitten semmoinen lopputulos tästä kaikesta ja ehkä semmoinen yksi alatavoite, joka tämän kaiken alla on sitten, niin on tämä voimavarojen tarkoituksenmukainen kohdentaminen ja sitten strategisen ohjauksen parantaminen. Eli tiedetään, että tulevina vuosina ei kuitenkaan varmasti ole megalomaanisia niin kuin tämmöisiä rahoituslisäyksiä digitalisaation kehittämiselle, niin ehkä semmoinen niin kuin osumatarkkuuden parantaminen on yksi semmoinen yksi tavoite, mihin tällä pyritään. No sitten me tehdään myös osana tätä työtä ja tukeakseen noita edellisiä tavoitteita, niin myös tämmöinen viitearkkitehtuurityö. Eli mehän ollaan tehty viimeisen vuoden aikana tämmöinen nykytilan kuvaus, ja nyt esimerkiksi tänä keväänä ollaan tehty esimerkiksi tämmöistä nivelvaihearkkitehtuuria. Ja tässä meillä on jo yhteistyötä opetuksen järjestäjien kanssa, mutta ensi syksynä lähdetään sitten tekemään tämmöistä viitearkkitehtuuria tavoitetason kuvausta ehkä enemmän. Ja sen osalta niin toivotaan sitten myös opetuksen järjestäjän osallistumista tähän. Että mä olettaisin tai luulen, että tässä on vahva painopiste varsinkin tietoarkkitehtuuritasolla, niin tällä pyritään erityisesti sitä tietopohjan yhdenmukaistamista, mutta myös tiedon parempaa hyödyntämistä sitten edistää. Tämän viitekehyksen osalta seuraavat askeleet ovat tuommoiset sidosryhmäkeskustelut toukokuussa. Eli me ollaan järjestämässä 23.5. ja 31.5. tämmöiset sidosryhmäkeskustelut. Näissä molemmissa tapaamissa on sama asiasisältö. Ja siellä on oikeastaan kaksi semmoista keskeistä sisältöä tässä tapaamisessa. Eli olemme koonneet ministeriössä erilaisista selvityksistä, raporteista, tutkimuksista, mutta myös esimerkiksi opetushallituksen järjestämistä aikaisemmista tilaisuuksista, joissa on käsitelty digitalisaatiota ja siihen liittyviä kehittämistarpeita, niin me ollaan kerätty oikeastaan kaikista näistä niitä tunnistettuja kehittämistarpeita tehty siitä tällainen koonti, niin täällä sidosryhmäkeskustelussa on tarkoitus käydä tämä koonti läpi ja tarkentaa ja varmistaa, että se on varmasti tunnistaa tällä hetkellä ne kaikki kehittämistarpeet, mitä kasvatuksessa ja opetuksessa tällä hetkellä tunnistetaan. Siellä esitellään myös tämmöinen tavoitetila, että mihin pyritään lähtemään, ja sitten myös hiukan esitellään sitä tavoitetila-arkkitehtuurin toteuttamista, että mihin sillä pyritään, ja sidosryhmää keskusteluista toivottavasti saadaan sitten palautetta siitä, että onko näitä kehittämistarpeet tunnistettu tarpeeksi kattavasti, ja onko se tavoitetila myös tarpeeksi kattava. Ja sitten myös tällä hetkellä valmistellaan sitä tavoitearkkitehtuuria, ja se aloitetaan sitten tuossa syksyn alussa. Sitten oikeastaan näiden kehittämistarpeiden ja tavoitearkkitehtuurityön pohjalta tehdään tämmöinen kehittämisohjelma, jossa sitten lähdetään tekemään toimeenpanoa näiden kehittämistarpeiden osalta. Eli tunnistetaan mahdollisia ratkaisuvaihtoehtoja ja sovitaan niistä ne toimenpiteet ja,
ja myös niin kuin rooleja, että kuka tekee mitäkin oikeastaan, ja tämän tyyppisellä lähdetään sitten eteenpäin. Eli tähän on sen, esimerkiksi jos ajatellaan Vakan ja Epon sitä digitalisaatiota, niin ehkä tämä olisi se keskeinen semmoinen strateginen työ, mitä seuraavina ja tulevina vuosina tehdään, ja toivotaankin, että mahdollisimman laajasti tähän saadaan osallistumista eri opetustoimijoiden puolelta. Meillä on linjoilla tuolla Anna-Kaisa Perisö, joka on mun kollega täällä ministeriössä, ja häneltä erityisesti saa lisätietoja muun muassa näissä sidosryhmäkeskustelutilaisuuksista. Joo, mennään eteenpäin. No toi digitalisaation tutkimus, niin meillähän on viime hallituskaudella tehtiin tätä Digiajan peruskoulua, missä saatiin vähän tilannekuvaa siitä, että missä digitalisaatiossa mennään. Ja esimerkiksi siinäkin senkin tutkimuksen osalta, niin, tai selvitystyön osalta, niin saatiin paljon tulosta siitä, että mitä oikeastaan vaikutuksia digitalisaatiolla opetukseen ja kasvatukseen on. Ja nyt tämän hallituskauden aikana sitten käynnistettiin tämä DigiVo-tutkimushanke. Ja siinä keskeinen tutkimuskysymys on oikeastaan se, että mikä on digitalisaation vaikutus yhtäältä siihen oppimiseen, siihen oppimistilanteisiin, eli miten se digitalisaatio tuo, mitä muutoksia tai minkälaisia vaikutuksia sillä on siihen yksilön oppimiseen, siihen ryhmätilanteeseen, eli näihin oppimistilanteisiin, mutta myös siihen oppimistuloksiin. Ja siitä on ollut puhetta muistaakseni tässäkin trackilla. Mutta se väliraporttihan julkaistiin tuossa huhtikuun alussa. Pyydän tutustumaan siihen, se on mielestäni ihan mielenkiintoinen. Ja sitten tuo loppuraportti tästä tutkimuksesta tulee sitten tämän vuoden lopulla. Mä nostin muutamia löydöksiä. Erityisesti se yhteenveto on hyvä lähtökohta tähän tutkimuksen tulosten tarkasteluun. Mutta siellä on edelleen sitä samantyyppistä havaintoa, mitä esimerkiksi Digiajan peruskoulussakin on. Digiajan peruskoulu selvityksessä tuli, eli tavallaan oppilaista osa edelleen kokee digitaaliset taidot heikoksi ja kokee siitä vähän ahdistusta. Edelleen tunnistetaan, että päiväkodilla ja kouluilla ja erityisesti opettajilla on se keskeinen rooli, että mikäli halutaan yhdenvertaiset digitaaliset taidot lapsille ja nuorille, niin me tiedetään, ja tämäkin tutkimus vahvisti sen, että ne vapaa-ajalla opitut digitaaliset taidot näyttäisi olevan edelleen oppijoilla keskeisempiä kuin koulussa opetetut, niin siinä näkökulmassa tämä koulujen rooli on just yhdenvertainen, koska on oletettavaa, että kaikilla lapsilla ja nuorilla ei ole ehkä siinä oman elämänsä lähipiirissä sellaisia aikuisia, joilla olisi vahvat omat digitaaliset taidot, ja sitten pystyisi tukemaan sen taitojen oppimissa, niin siinäkin näkökulmasta on tärkeää. Sitten oli myös ihan mielenkiintoisia havaintoja sitten näistä digitaalisten ratkaisujen tai digitaalisten palveluiden vaikutuksista. Siellä oli ihan mielenkiintoisia alustavia havaintoja erityisesti kirjallisuuskatsaukseen pohjautuen siitä, millä tavalla nuo digitaalisen välineen toteutetut oppimistilanteet, minkälaisilta ne näyttäytyy ja minkälaisia vaikutuksia sillä saattaa olla siihen oppimiseen tai motivaation siinä oppimisessa. Mutta käydään sitten nopeasti vielä tämä, tässä oli pari asiaa, niin mä ajattelin, että jos tulee jotain kysyttävää, niin jää sitten myös aikaa. Mutta tuo tekijäoikeuden muutos, eli tekijäoikeuden lakia on valmistettu muutama vuosi, olin mukana tässä valmisteluryhmässä, erityisesti tämän direktiivin, DSM-direktiivin 5. artiklan osalta, eli tähän opetustoimintaan liittyvän osalta. Ja se nykyinen hallituksen esityshän on päätynyt tässä esiteltävään, hyvin karkeasti esiteltyyn ratkaisuun, mutta siis tämän direktiivin tarkoitushan oli modernisoida tekijänoikeutta ja myös ikään kuin parantaa, esimerkiksi opetuksen osalta siinä oli tavoitteena parantaa oppimateriaalin käyttöä opetuksessa. Eli meillähän oli aikaisemmista selvityksistä tietoa, että Suomi näyttäytyy niin kuin Euroopan alueella maana, jossa opettajat raportoi tekijänoikeuden semmoiseksi tekijäksi, että se aiheuttaa välillä semmoista epävarmuutta, että mitä materiaalia voi luvallisesti käyttää ja mitä ei voi käyttää. Ja usein semmoinen
näiden selvitysten näkökulmasta go-to-ratkaisu oli sitten olla käyttämättä materiaalia, jos ei ole varma sen materiaalin käyttömahdollisuuksista opetuksessa. Toinen semmoinen ihan keskeinen tekijäoikeuteen liittyvä kehittämistarve on viime vuosina tunnistettu on nämä erilaiset AV-materiaalit, esimerkiksi niin kuin erilaisissa niin kuin videotoistopalveluissa. Muun muassa YouTube on tämmöinen käytännön esimerkki, mitä käytetään. Eli tavallaan niiden käyttöön erityisesti on ollut tämmöistä epäselvyyttä tai jopa joissain kohtaa suoranaista mahdottomuutta, koska ei ole ollut sitä lisenssiä käytettävissä. Ja tämän tyyppisiä haasteita tällä DSM-direktiivillä on pyritty ratkaisemaan. No se, miten se sitten toimeenpannaan Suomessa, niin sehän on tosiaan tällä hetkellä on annettu eduskunnalle, tulee myöhemmin sitten voimaan, mutta se keskeinen muutos siihen nykyiseen tekijäoikeuslakiin on siten, että edelleen jatkossakin se lisenssikäytäntö, joko tämmöinen kollektiivilisensointi tai sitten esimerkiksi niin kuin hankinnan kautta tuleva käyttölupa, käyttölisenssi. Eli se on se ensisijainen opetuskäytön peruste niin kuin digitaalisessa materiaalissa, mutta tilanteessa, eli jatkossa, mikäli tämä laki astuu sitten voimaan, niin mikäli näitä lisenssejä ei ole olemassa tai niitä ei ole helposti saatavilla, niin tällöin kasvatuksessa ja opetuksessa teosta voisi käyttää tekijänoikeuden rajoituksen perusteella opetustoiminnassa. Tämä opetustoiminta on siinä mielessä, sitä on määritelty siellä direktiivissä, ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että opetustoiminta ei ole sisäistetty luokkaan, vaan se ottaa huomioon tämän niin kuin kasvatuksen ja opetuksen erilaiset opetusympäristöt. Se voi olla joku kulttuuriperintölaitos, ulkotila tai jokin muu. Eli se niin kuin, selkeyttää ainakin sitä kontekstia, missä noita teoksia voi käyttää myös tilanteessa, jossa lisenssejä ei ole saatavissa. Tähän erityisesti tämän nähdään parantavan sitä AV-materiaalin käyttöä. Ja toki tässä on myös jonkinlaisia tämmöisiä reunaehtoja, kuten se, että kun käytetään esimerkiksi digitaalisia oppimateriaaleja, niin silloin ikään kuin tämä teoksen käyttö tämän tekijäoikeuden rajoituksen perusteella tulee olla tämmöisessä niin kuin esimerkiksi salasanalla suojatussa oppimisympäristössä, joita toki opetuksessa suurin osa tällä hetkellä onkin siinä mielessä. Tästä on tulossa tämmöistä QA-tyyppistä materiaalia tulevien kuukausien aikana, ja erityisesti tässä pyydän sitten olemaan yhteydessä, mikäli tulee jotain lisätietotarvetta. No sitten ehkä viimeisenä ja niin sanotusti sokerina pohjalla niin on tämä uudet lukutaidot kehittämisohjelma, jossa ollaan toimittu tämän kehittämisohjelman ohjausryhmän roolissa ehkä enemmän käytännön erinomaisen työn on tehnyt sitten opetushallitus ja KAVI ja opetuksen ja varhaiskasvatuksen järjestäjät. Ja meillä on just tosiaan tällä viikolla avautu tuo valtionavustus. Siitä Niina Jurva mainitsikin avauspuheessaan. Ja tosiaan varhaiskasvatukseen on varattu 5 miljoonaa euroa ja siellä perusopetukseen 5 miljoonaa euroa. Tämä sama tieto, mikä tässä on, niin löytyy myös meidän verkkosivuilta, ministeriön verkkosivuilta. Eli käytännössä avustuksia myönnettäessä etusijalla on sellaiset hankkeet, joissa on huomioitu kaikkien kolmen osaamisen kehittäminen, eli tämän uudet lukutaidot kehittämisohjelmassa mainitut osa-alueet, eli medialukutaidot, TVT-taidot ja sitten ohjelmointiosaaminen. Ja sitten tässä on erikseen laitoin ranskiksi tuosta varhaiskasvatuksesta ja esi- ja perusopetuksessa. Ja ne avustuksen käyttökohteet on oikeastaan varhaiskasvatuksen ja opetushenkilöstön palkkaukseen liittyvät kulut ja sekä pienimuotoiset ja välttämättömät matkustus- ja koulutuskulut sekä välineistö- ja materiaalihankinnat. Nämä on myös SIL-hakemuksessa sitten kuvattavissa. Hakuaika on 27.5. ja pyritään tuossa tosiaan käymään läpi ne tuossa heti kesäkuussa, että tarkoituksena ja tavoitteena on saada päätökset ennen juhannusta. Tähän liittyen niin meillä ministeriössä olen toinen yhteyshenkilöstö, eli mikäli tulee kysyttävä, niin pyydän ottamaan yhteyttä. Mutta tässä ehkä semmoinen lyhyt katsaus ajankohtaisista. En tiedä, onko aikaa keskusteluille. Hyvä on ainakin varmistua siitä, että pääsemme kuulemaan tuon loppupuheenvuoron.